Eli muutama vuosi sitten me juhlimme erään nuoren miehen syntymäpäiviä tuolla Lontoossa. Tämä nuori herra oli silloin Lontoon suurlähettiläänä siellä paikalla. Ja me saimme kutsun hänen syntymäpäivilleen ja saimme ilon lahjoittaa hänelle tanssikengät lahjaksi, koska me tiesimme, että hän oli erittäin hyvä tanssimaan. Ja koska meillä on tällainen tanssiva historia hänen kanssaan, niin me haluaisimme nyt kutsua Pertti Salolaisen virallisesti avaamaan tämän salin. Rakkaat Sirpa ja Jukka, hyvät kutsuvieraat. Multa on aika usein kysytty, että osaatko se tanssia. Mä sanoin, että mä osaan tanssia. Mä olen Sirpan kanssa tanssinut Lontoossa puskua. Ja se on kova juttu. Mä en tiedä, onko tänään maassa näyttää tätä taitoa. Mutta voidaan pistää rokki soimaan. Mutta tää on sulle mun valtava ilo olla täällä ja nähdä nämä upeat tanssiesitykset. Tanssihan on kulttuuria, se on taidetta, se on ihana asia. Itse rakastan tanssia, mä en kovin hyvin osaa, mutta aina pyrin tanssimaan, jos semmoinen mahdollisuus tulee. No, kerran en kuitenkaan, vaikka mahdollisuus tuli. Minut nimittäin kutsuttiin Tanssiin tähtien kanssa kisaan. Ja mä yritin keksiä jonkun tekosyyn, että mulla ei ole aikaa sellaiseen. Mutta kyllä mä sitten leikillisesti vastasin, että mä tulen sitten vasta, kun on se Tanssii tätien kanssa. Niin sitten mä voin tulla siihen kisaan mukaan. Joo, kiitoksia oikein paljon, että saan olla täällä. Mä nautin tästä jokaisesta hetkestä näissä esityksissä. Ja ennen kaikkea, Sirpa ja Jukka, mä toivon teidän tälle hankkeelle kaikkea menestystä sydämestäni. Me tarvitsemme hyvää tanssikulttuuria Suomessa ja ketkä on parempia kuin te. Ja me kaikki annamme teille raikkaat aplodit ja julistan tämän studion virallisesti avattuna.